joten melkoisessa myötätuulessa JYP tulee tähän peliin. Laatikainen nousee vahvasti, mutta hienosti pelaa tilanteen kuitenkin Väänänen. Ja Väänäseltä vielä loistava syöttö, ja nyt on menossa Rita, mutta Rita ei saa kiekkoa ohi Heleniuksen. Se vaihtamaan uudet miehet jäälle. Rita on jälleen vauhdissa, ja Rita tulee nyt härskisti keskelle. Yli menee tämä Laaki. Ruutu taklaa rajusti. Jarkko Ruudun kova taklaus, ja siinä Ossi Louhivaara notka. Ja näissä pudotuspeleissä Jokereiden pelityylissä on ollut paljon samaa. Se pelasi erittäin hyvällä paketilla IFK:ta vastaan. Nyt tulee Lahti tolppaan, ja vielä tyhjä maali. Mutta siitä ei saa kuitenkaan Teräväinen kiekkoa sisään. Se tuli niin nopeasti. Siirtää kiekon kuitenkin Perinille. Koskinen Pesoselle. Ja Pesonen ampuu rajusti, ja siellä on maali viivalla kiekko pyörimässä, mutta jotenkin Kilpeläinen selvittää tämän tilanteen. Se oli hieno, ja tässä oli Pesoselta hyvä. Se otti terävät potkut viivalta, eikä vaan roiskassu sitä maalille. Tuli paljon lähemmäs, ja Kilpeläinen kyllä pelastaa hienosti sen Perinin yrityksen. Ratkaisu häneltä tällä kerralla. Laatikainen on edessä, Filppula saa kiekon kuitenkin uudelleen. Nyt lähtee Eronen sinne maalia kohti, ja Eronen olisi hyvällä paikalla. Benisso vielä paremmalla, mutta ei mene sisään. Klaa, mutta Filppula pystyy pelaamaan kiekon kuitenkin Nordlundille. Eronen on vieressä vapaana. Laukaus maalille lähtee. Siinä on ruuhkaakin luukulla. Eronen ottaa kiekon, pomputtaa poikittain. Kiekon ottaa Filppula, ja hyvä harhautus häneltä. Sen jälkeen maalin suulla harppää se irtokiekko. Helenius torjuu tämän kiinni. 56 sekuntia vielä ylivoimapeliä jäljellä. Heleniukselta ilmiömäisiä torjuntoja. On, että Boumedien poikittain syöttö. Siitä lähtee saman tien Laaki, jossa ei Helenius joudu edes torjumaan. Lahti! Ai, se menee sisään, ja se on joukkueen kolmas alivoimamaali tänä keväänä. Miika Lahti maalin tekijänä. Propeli uppoaa takanurkkaan. Miika Lahti ampuu kiekon sisään. Tässä tapauksessa kaunista ja kaiken lisäksi hyvin tehokasta. Eroselta Nurundille, ja tämä lataa nopeasti. Nyt on paikka Filppulalla, ja peli on tasan. Se oli taas tyypillistä. Filppula, hän odotti ja sitten tarkka laukaus. Just näin, että siinä vaiheessa, kun kiekko tuli synnistä lappaa, niin ei lähtenyt ampumaan suoraan, vaan aina tekee jonkun poikkeuksellisen liikkeen ennen sitä varsinaista lopullista suoritusta, ja se tekee Filppulasta vaarallisen. Pienillä. Boumedien kuljettaa umpikujaan, Filip Riska on vastassa. Näin uudelleen, no nyt tulee paikka Pilman! Ja 2-1 JYPille. Jokerit tarjoilee tämän kermakuorrutuksella. Kyllä, ja tää on just se, että Jokerit, just olin sanomassa vähän ennen tätä maalia, että Jokeri selvästi haluaa pitää kiekkoa ja pyörähtää omiin takaisin, antaa pakkipakkeja, mutta nyt tossa tuli vaan henkilökohtainen huono syöttö, nähdään Lupatsukilta. Jonne Virtanen pelaa eteenpäin Koskiselle. JYP on tehdä tilanteesta paitsi on, nyt olisi Virtasella paikka iskeä kiekko sisään, kovaa ja korkealle lähtee tämä laukaus. Kun vaihtoaitioon Jokerit painaa edelleenkin, ja tästä tulee sitten erään ensimmäinen jäähy. Kilpeläinen jo pois, ja tolppaan menee Ossi Väänäsen kuti. Se napsahtaa tolppaan. Jokerit painaa 6-5 vastaan, kunnes tuppu. Jokerit yrittää nyt hakea. Ja nyt lähtee ovi tuu! Hänen laukauksensa Kilpeläinen selvittää sen kiekko maalin edessä, ja siinä on vielä paikka, ja se tulee Pilmanille, mutta ei tule vielä ratkaisua. Sitten se antaa muuten. Tässä oli kyllä jotenkin taas nyt, niin kuin Jokerit saa nyt hommattua nämä pahat tilanteet itselle, mutta aikamoinen seivi Kilpeläiseltä tuolta tulee vielä pelastaa hienosti, taistelee loppuun asti. Vielä onnistuu Pesonen ohjaamaan kiekon Tuppuraiselle. Muhoksen jääklubin kasvatti, 32-vuotias Tuppurainen siirtää kiekon, ja Perin pelaa kiekon maalille, ja sinne tulee viimeisenä Tuppurainen, joka iskee 3-1 numerot. Siinä Tuppurainen pelaa kyllä loistavasti tilanteen loppuun asti, ja hienoja, Periniltä hienoja syöttöjä tuonne keskelle ensiksi Pesoselle, ja sen jälkeen tuonne takatolpalle, ja sen jälkitilanteesta Tuppurainen taistelee loppuun asti tilanteen. Mutta syöttöä sinne ei tule, Jokerit pyörii nyt maalin takana ja kulmissa. Sitten Boumedien uudelleen, ja Boumedienin veto maalia kohti, kiekko pyörähtää siihen Mäelle, ja Mäki lurauttaa kiekon sisään! Ja nyt oli sitä miestä vastaan oli vääntämistä. Sitä vääntämistä, ja Boumedien teki just siinä viivalla oikean ratkaisun.
ei tehnyt lämärin, mutta oli niinku ampumassa. Ja se näki, kun jyppipelaaja lyö polvet jäähän. Ja veiki sivuun, jonka jälkeen sai itselle sen tilan maalille toimittaa kiekon. Ja totta kai sen jälkeen, tässä nähdään, pieni tommonen jarrutus. Ja teki itselle sen tilan tohon. Ja sen jälkeen kovalla taistelulla käännettiin. Kiekko on edelleen pelattavissa. Hart poikittain Eroselle. Viimeinen minuutti käynnistyy. Hubacek on hukannut mailansa. Kuudella viittä vastaan painaa Jokerit. Se hakee nyt tasoitusmaalia. Eronen ampuu. Kiekko pomppii Heleniuksen torjunnasta maalin taakse. Ja Jokerit painaa nyt rajusti. Pystyykö se tasoittamaan vielä tämän ottelun? Eronen. Hubacek ilman mailaa. Helenius ei näe yhtään kiekkoa. Jokerit pelaa nyt väärällä puolen maalia tällä hetkellä, jos se aikoo tämän ottelun tasoittaa. Vielä rajua taistelua miekkailua kulmassa. Tässä on Jokereiden viimeinen mahdollisuus. Nullun lataa. Kiekko on jossain. Se on Juha-Pekka Hytösen varusteissa. Sekunnit käyvät vähin ja vielä tulee paikka. Mutta JYP ottaa todellisen taistelun voiton. Se viimeinen paikka tulee Ben Evesille aivan viimeisillä sekunneilla. Ja tästä JYPille toinen kiinnitys finaalipaikkaan.